Ensimmäinen ohje, minkä mä sain, kun mä tulin tänne liikkeeseen, oli, että jokainen asiakas tehdään niin kuin se on sun elämän suurin tai tärkein työ. Täällä me tehdään asiakkaat heidän omien lähtökohtien mukaan, että väreistä ja leikkauksista ja kampauksista riippumatta. Parturi-kampaajan työ on meille kaikille täällä varmasti suuri intohimo ja ehkä parasta tässä työssä on se, kun näkee sen asiakkaan ilmeen, kun se on tyytyväinen ja tykkää siitä työstä, mitä on tehty. Ja kun sä pystyt itse oppimaan sen työn tekemisen kautta ja kehittymään koko ajan. Olen Minna Korhonen ja aloitin Salon Studiolla ensimmäisen kerran työharjoittelussa 2012. 2014 talvella tein yhden harjoittelun Lontoossa, mutta muuten olen tehnyt kaikki täällä liikkeessä koko opiskeluajan. Ja työt aloitin täällä 2015. Kilpailuuraa on aloittanut sitten saman vuoden syksyllä. Suuri innostus mulle tällä alalla oli ehkä se, kun mä sain kuulla kilpailemisesta ja siitä, että kuinka se kehittää samanaikaisesti ammattitaitoa ja sit sua ittees ihmisenä. Mä työskentelen tässä liikkeessä paljon mua kokeneempien kampaajien kanssa ja se on asia, mikä inspiroi mua itteeni koko ajan kehittymään ja tekemään parempaa ja oppimaan uutta.